Noi, Nyt me ollaan oltu ihan. terve! Voi! Okei, okay, let's start. Mä en tiedä, uppaanko mä edes näitä kaikkia, mutta hei, sitähän te näette, jos mä oon upannut tänne, että uppasinko mä tätä. Okei. Niin! Okay. Proceed. Piisee. Mutta mikä tuli Skype taas vaihteeksi väittiä, että äänilaite pitäisi olla vittu yksi kolmas, yksi kymmenes osaa, mikä tuli toi mikrofonin ääni. Ja Mitä? moikka Intel. No vittu. Äänilaitteen pitää olla yksi kymmenesosa tosta vitun mikrofonista. Miten se voi olla yksi kymmenesosa? Ei, Fysisestä. pitääkö ruveta sahaa vai mitä vittu? Se slider, joka päättää sen vitun satanan, mikä tolikaan äänen tason. Tai Vittu, mä se. otin vahingossa saman, ihan sama. Tinkabot the slider! Terve Fiffe, mistä kuuluu? Törtsi on naamat kaikki. Onko se hashtag Tyrtsi nytten sole vai Tyrtsi? Se on Tyrtsi. Okei. Okay. Mä olin toi hashtag mother. Okei. Okay. Ihan selvästi. Random classi, jee. Yeah. That's what I need. Toi assassinate voi olla hyödyllinen. Pretty reinforcement has arrived. Dusty kamaa. Dusty kamaa. Has kakka matter. Ja miksi mulle tuli yhtäkkiä harmaa tää mun näyttö? Mä oon kuollut, kipa. Ei salt matter, okei okay, joo. Ei, se on sode. Niin varmaan. Hei, come on, you blew it! Tyrtsi, you blew it! Ei kamoa, se on ihan selvästi sode. Joo joo. Kato nyt se on kuuennessa, mikä tulikaan askeleissa, se on paska pelaamaan. Niin, ehkä mä oon kuollut perkele, mä en voi tehdä mitään, arvaa vituttaako. Joo joo! Continue, okei. Okei, katsotaan mitä sä teen. Katsotaan, mitä sä teet? Yrtsi, haluatko mennä mainiin vai et? Mä pitää päätä mennäkseni sinne. Näettekö, kun mä päätin meneväni sinne? Koska minä menin. Ja sitten minä päätän, että minä menen jonnekin. Narvaan passakia nähtävästi. Mä sain hyvän itemin. Ja mä kuolin. Kato nyt, mä oon kuollut, mä en voi tehdä vittu mitään pitää, mä painan let's go-ta. Jumalauta. Kato taas, mihin kauppaan mä meen. Kaikkelin makea kauppaa. Tosin äini vittu, niin ihan sama, mennään sitä. Vittu, okei, okay, yes, yes. Bye. Search items. Tuo. Mutta Dark Sacrifice. Fiffen metallikamera. Mitä vittua? Metallikamera. Nyt saatana aivot. Mitä helvettiä on? Sode! Are you fucking drunk? Ei, mä olen vaan yliväsin, että mä vieläkin mietin toimiiko mun kamera vieläkään. Se lataa, nyt se lataa. Piti pitkät hiukset ATV. Mullakin on pitkät hiukset. Okay. Nyt se näkyy! It is sode! For real. Käplätään sode ja Eikö tää on 3D CGI renderiisiä mun naamasta? Mä olen joku, mikä olenkaan sitten, mä oikeasti en tiedä. Taas mä olen kuollut, mun pitää vaan vittu painaa tuota lattia pyhkö. Mitä helvettiä tää tekee? Omitusta. Dead. Niin, sorry, miksi et oo vieläkään hengissä? Niinpä. Koska sydäri. Oh no. Proceed. Continue. Inflammable and flammable mean the same thing. No. Mä tiedän vastauksen. Last week. Okei, mä oon vieläkin kuollut. Kyllä olet. Niin mä koitan hengittää nyt. Painan nappia. Klik. Ja, joo, siinä nähtävästi mikä tolikaan nytten pystyt pelaamaan. Vittu. Ei ku kyllä siihen hyvin pääsit pelaamaan nyt. Mä valitsen ton Mario Party 5 tästä näin hienosti. Niin valitsitkin. Ei, haistakaa. Olen reilu henkilö.
tosi reilu henkilö olet. Vittu mä en osaa. Sulla on huono aimi, miksi oot surkea pelaamaan tätä peliä? Aimbotti, anteeks! Aimbotti! Missä ruukus mä oon? Onks Fiffel tikkari suussa? Tää on, mikä tää on? Siis hammastikku. Ja oli äsken lihaa hampaiden välissä, mä tykkään näitä aina joskus. Mulla on metää hampaiden välissä, se tuoksuu. Ei oo, ei mitään. Mulla on kyllä ihan järkyttävät reijät tuolla jossain, mutta niin joo. Mulla on tossa tyssä ja tuolla. Mä voisin näyttää vaikka lähikuvassa sitten myöhemmin. No, jos pystyt, herranjumala. Törtsi, miksi et saa vieläkin hengi, saatana? Niin. Tää mikä... Ei, kun sä heräsit henkiä, mitä vittua lol? Joo. Niin kuin priesti. Mihinkähän Törtsiin taikoo sitten mennä, minä en tiedä. Niin. Sode ei ainakaan tiedä. En tiedä. No Törtsiähän tykkää aina mennä tänne näin. Joo, miskä likkasin? Mä ois pitänyt mennä Akmeen, mutta se vahingossa lipsahti tonne noin. En tästä oo mitään hyötyä, mutta... Indian kasino. Teen tälläinen. Noi, mä oon vieläkin kuollut, että... No, parasta koittaa, että pysynkö mä hengissä nyt. Miksi sinä et koskaan herää henkiin? Sä oot aina kuollut. Koska ESL loppu. Jaha. That explains. That sums up everything. Yeah. Mut loppu kola, mut loppu keksit! Ja... Ne oli mun ainut, mikä tolikaan ruuan lähde näinä sekunteina. No... Ruoka is die. Äänitehoset on pöllitty kaikkialta maaplaneetta. Vittu, eikä teksti shoot an arrow up a butt. Joo, eikö se ollutkin hauska juttu, mitä mie sain? Mitä siellä sait? Mitä saat? Accelerate everyone! Tyrtsi nyt linkkas, se valitsee... Minkäköhän biisin se haluu valita. Tai se tuon tosta vetää. Joo, tämän minä valitsin. Se on se ihan paras itse biisi, minkä sinä valitsit. Oho. Mitä vitun Wormsy-itemeitä sullekin tarjotaan tästä näin? No, all players should receive. Ajaa. No, mitäs ihmiset haluaa? No, minä ajattelin ottaneeni tosta nyt tollasen siis granaatin. Selvästi valitsin sen. No niin, mä koitan, että hengitän, kun en tällä kertaa. Klik. En mä nytten taio saada sellaista informaatiota, että siihen heräisit henkiin. Niin. Eikö kusipää minua? Joo, harmi kun sä oot kuuvennessa slotissa, siis paikassa. Ja hyvä, että minä on 18, mikä on parempi kuin sinä. Kyllä. Tofu! Moi. Okay. Fife, nyt mulla sulle niitä ransui. Onko? Mä ai muuten niin nauhoitan sitten tässä. No voi perkele. Nauhoitatko sä facecameitäkin täällä? En mä niitä nauhoita. Ei sentään niitä. Minä nauhoitan. Sun Tyrtsi. Ei saatana. Aa, Tyrtsi menee tonne labyrintti. Joo. Minä päätän, että minä menen labyrinttiin. Kyllä. Minä päätän, että okei, okay, minä päätin poistua. Sote hengittää taas. Ja wow. Koska... Ja nyt vähän epäiltä, että sote ottaa time machine, niin niinpä se taisi ottaakin, joo. Oi, oi, oho. Oho. Arvas. Totta hetka käytän sitä. Mihinköhän mä taivin. Voi, mitä nää meen questille nytten sitten ja meen kirkkoon. Paras quest, kyllä. Jos mä katson ton Crispin Harpun Magicin, se on kätevä mun mielestä. Selvästi otit sen. Kyllä otin, eikö se nyt näin? Mitähän toi teki?
roll streak proceed. Fuck. Ei, haista nyt kakka, mä menin niinku kuus askelta taaksepäin. Fiffi, mä lähetän näin nyt sulle. Lähetä. Give the pictures. See the pictures online. Hitsi, ninjoja. Hit mua, saatana. Ninjas. Pusipää. Joo, minä ajattelin nyt tehdä tämmösen. Kappas. Se hengität taas. Mä oon tulessa. Entä ketkä seuraas facecamiin, huomasit, että mä klikkasin vaikka molemmat kädet tuli kokispullossa. Joo, se on se kolmas käsi. Milläköhän pitkällä on tapa metallin se noin kaukana? Mua on rahaa, oi vittu. Kyllä se piksiä on. Ei oo mulla. Aha! Mitä? Oikeesikko? Ei, vittu. Tämä oli mun suunnitelma koko aika. Jumalauta. Joo. Science! Moter. Tyrtsi, sä et osaa tiedettä. En niin. Harmi. En me voi kusipäis, mä en tiedä jotain. Mä olin yksi askel edessä. Voi vittu, mä helvetti. Vitun quantum uncertainty pilas mun suunnitelmat. Ei saa. Ei saa. Ei vittu. Mä menen sitten boksin sisälle. Sude valitsee biisin Whorehouse. Kato, arvasin. Oikein arvasin. Vitun honk, saatana. Yksä honk honk. What will you do to the lollorus? Mä varmaan painan yesia. I guess. Ai okei, Tyrtsi. I will maybe pay yes, not pay click. Niinku mitäs vittu? Joko. Roll as proceed. Continue. Aha. Selvä. Just. Sinne meni rahaa 2 rupiita. Ah, se on mun vuoro taas. Hei, nyt vittu. Mitä? Going blindly. You don't have any explosives. Haist vitu. Mikä sinne tuli fire? Haist kaka. Oni Fife, kato kuva. Ah. Joka... Oi vittu. Oi vittu. Nyt sä oot kyllä aivan liikaa tota efforttia nähnyt tähän. Oi saada. Mathematical. Oh. I put on some reflective glasses. Yeah! Joo, otanko taas varansi? Kyllä. Oi. Mutter's turn. Mitä sä katot tuota TV:stä? Niin mikä siellä muuten on menossa? Ei se katso sitä. Niin en mä edes katso, se on vaan taustalla. Mut siis se on joku sain lastenhoito-ohjelma, missä on se, että voi ei, meidän perheessä on paskoja lapsia, ja sit sen tulee se hoitaja ja hoitaa niitä. Niin. Joo, joka vitun perheikin. Niin. Joo, sä et katso sitä, se on vaan tuo taustalla. Niin. Vittu mä kuolin pyramidiin, että osaan olla paskoja. Super sun. Hello. Tractor Beam Generator. Tor. Mitä teet? Karkki. Kato, Sode on kuollut. Mm. Tip. Aron dice.
God damn it. Okei. Okay. Ninjat. See, what will you do? Ei. Se vei mun mining picking, homo. Esa. Esa. Heippa tofu. Sinne meni tohvee. Tohveli. Hyvästi. Ei päässy jalkaan asti. Niin. Mä kyllä seissu. Sword. Mitäs sinä nytten tyrtsi teet? Niin, mitäköhän minä ajattelin tässä tehdä nytten tällä sekunnilla? Jotain lehmää. Ahaha, mä oon liian lähellä, sä et pysty ampumaan. Okei. Pisko toisteks. Joo. Nolla. Proceed. E yhtä kuin MC ylänuoli 2. Go boys. Challenge the local bad guy to a duel, vaikka mulla ei oo pyssyäkään. Throw your weapon. You don't have... Noniin. Joo, sorry. Aha, mitä? Jätkä on nollassa. Ai tolleen sikään, jos ei niinku oo mitään aseita. Joko? Ihan kiva. You go run over yourself. Skip a turn. Ja lehmä lähtee joku. Nyt mä en oo enää siellä lehmän tielläkään. Toi on jännän näköinen, vois ottaa. Niin, minä tosiaan otin sen Thomas sitten. Master Tank, noin. Ok. Anteeks mitä? Ah. Mä oon vieläkin kuollut. Joo, et oo oikeestaan. En oo enää. Niitähän on se Sao Garden juoksu kisatunnari, joi. Eiku? Kyllä. Rolltais proceed. Tätä orbia, mä en tää tuota karkkia, no vittu. Okei, okay, siisti. Yes, let's go in. Ei, mä oon taas nollas. Jumalauta. What the fuck? What the fuck? Fiffetus Pekkaa noista. Niin, Fiffetus Pekkaa. Pistä spektaakkelit päähän, he he. Fiffe sinne. A jolly good joke, even if I said myself. Yes, why? Yes, quite. Quite. Nice piti Night Vision Gogglesiin nyt, että toi Zode otti. Kyllä. Joo. Roll the proceed. Continue. Yes. Kenny got killed, you bastard. Continue. Oli hyödyllistä taas. Niin taas ollakin. Bleed the dream. Killer inside. Kuulostaa tosi paskalta. Mä ajattelin, että sä... Mitä vittua? Mä ajattelin, että sä mua ampuisit, mutta ei sen. Emme hän ampunut. Mä ammus sua. Mä ammun Zode. Mä menin laittamaan Zoden ihan alkuun. Eikö nyt meni väärinpäin? Hei. Tyrtsi. Eikö mie laitoin... Tyrtsi, ei saa! Mie laitoin Zoden... Takasinpäin. Joo! Vittu! Zode menee... Menee sit sisälle. En menny. Meni se sisälle. Darkwindin. Se ottaa... Ihan selvästikin otti Nightwindin. Miksi se huijaa meitä? Mä sanon, että mä ostan Darkwindin. Joo, mut se otti Lightwindin. Windin, vaan Windin. Rolle. Me ollaan puhuttu Windeista tässä koko aika. Lähdet siinä rupeen. Hyvä, että me on johossa. Niinpä, se on hyvä. Joo. Niin, Tyrtsi, se osaa pelata. Mut on se hyvä. God damn it.
thanks. Enkä edes lue. Hyvä, että Jode osasi... Joo. Joo, okei. Saatana. Flamethrower. Minä koska olen tyrtsi, minä ostan Pavan shopista tällaisen jutun. Mä menen pois. Kyllä! Tyrtsi, miksi sä myit sun kristallis? Vitun kusipää. Se oli hyvin arvokas. The UN order you ja mitä Zode nyt tekeekään? Se on hyvä, että Tyrtsi lukee tämän Zoden vuorolla olevan jutun. Hän ei itse lue tätä. Mun pitää lukea se hänelle. Joo. Mitä on teksti? Oh, Zode meni darkness. Joo. Ei saa. Mua vihataa. Ja Zodelta... Peli vihaa. Zodelle annettiin uuv. En halua sitä miehetä sen pois, kato. Aha, okei. Okay. Kala. Rolldais. Poke. Yes. Pokepallo. Aha. Joo. Mä ei ole yhtään rahaa, niin mä en pysty... Randomana odotaan tosta. Kontinua. S. Mutka mulla ei ole laskuvarjoa. Kumpakohan no. Olisi laskuvarjo? Metallissa olisi paljon hyödyllisempi. Ihan sama. You know what? Mä heitän itteni. Kusipää. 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 Kusipää! Kusipää! Sode on niin tunteellinen Tyrtsin aamaa. Mä sanoin, että sä olet kusipää, edes mitään muuta. Mä en saatu, että tossa kävis noinkin hauskasti. Tää on ihan jees. Se oli aika surullista. Joo joo. Se on se kusipää Tyrtsiin kohtaan, mietin nyt. Kyllä. Let's go. Let's fucking dead. Hitsi, kun Tyrtsi on kuollut. Niin, harmi kun Zode pääsee, mikä tulikaa tosi lähelle meitä. Niin. The one speed. Oh no. Joo, okei. Okay. Tyrtsi heräs jumalauta. Oi ei jumaliste. Mitä se ei teke? Jumalätta. Fisu. Oi hitsi. Tyrtsi meni 3 ruutua taaksepäin. Oi hitsi. Nyt kyllä Zodea vituttaa. Ei kuita. Oh, Zode pääs tekemään multi action askeleita. Oh. Hän menee kirkkoon, koska hän uskoo Jeesukseen. Minä uskon Jeesuksen voimaan. Hän haluaa... hän haluaa... mietitään tässä, mitä hän haluaa. Okei. Okay. Hänellä on jano. Okei, okay. No, joo. Mighty jungle, the lion sleeps in my DNA. Tonne vaikka. Tartsan make jungle cocktail for stranger you drink, says Tartsan. Heitetään pokepalloa sitä päin. Noin, mä sain Tartsanin pokepalloa. Success. Nytten minä lähetän tämän Tartsanin tuon Zodean kohti. Mene. Nyt en Zodea vituttaa. Joo. Mm-hmm. Onneksi vaan Spaces 55. Niin. Niin. Ja hyvä, että minä johan kukaan ei pysty yltämään minun... omaa itseeni. Heitikö sä pokepallon sitä päin? Joo. Kyllä Tyrtsi heitti pokepallon teereksiä päin. Jumalista. Hyvin toimii.
Tessurooru. Vieläkin mietin, mitä mä klikkailen noin nappoja, vaikka mä join taas kokista molemmin käsi. Mä vasta osaan puhua itteni eteenpäin. Et, vitun kusipää, ei saa olla tyrnyt sille vihane. Vitun kusipää. Wow, mitä vittuu. Mutta samassa pisteessä. Mutta ei oo enää lifelinkkiä kuitenkaan. Quantum Physics Dirty Mode, et Quantum Physics Don't Look at the TV with his murder skill. Kiva tuntii, sä oot kusipää. Damn. Fuck! I didn't know it would do that. Oh well. Tappas on nyt Soden vuoro. Tiedät, että se olisi vapauttuessaan tappaa myös senkin, että se vapauttaa. Jumalauta. Oh snap. Kaikki on kuolleita. Tää on hauskaa. Yes. Okei. Okay. Fiffe. Moi. Mulla on sulle yllätys. Mikä? Joo. Ai what the fuck. Joo, mulla tosiaan on yllätys. Oota vähän aikaa. Mietin sen yllätyksen. Mennään muista, missä se on. Okei. Okay. Pässikä! T-Rex. Moi. Vähän dramaattista, että Soden koko kamera heilahtaa, kun tulee. Ei saatana. Such power. Oi hitsi, kun Tyrtsi nyt pelaisi ja painaisi Let's Go-nappia. Harmi, kun ei jaksa. Oh, Tyrtsi, sä pääsit kauppaan. Tyrtsi pääsi kauppaan! Mitä Tyrtsi ostaa? Tämä onnen tuokiot. Tyrtsi harkitsee kovasti. Okei, no niin. Vittu. Okei, mä löysin sen, mikä tulikaan yllärin. Vai mikä olikaan siinä? Kaikki kuoli taas teet. Jumalauta. Mikä tiedostunut. Yes, let's go. Mitä on hittua? I'll join you. Vitun herpes. Ihan sama. Avaa tiedosto. Superherpes, saatan. Mitä vittua, Tyrtsi? Mä katsoin, että oli GIF, kun toi, tota noin... Nää grafiikat on tämmöset. Joo, se tapahtuu, kun laittaa kasipittisessä muodossa. Sä vissiin laitat tämän siihen vai? En, mä vaan laitoin kasipittisessä muodossa. Niin joo, niin. Onko siitä mä vähän niinku menisin, mutta sanoin väärin. No joo. Tukkona käy hitaalla jos mut. Soda lives. Anteeks mitä. Joo. Melko kaunis. No on se kyllä ihan. Kato, kun mä ostin sen pienon sitä akkumista, mä voin soittaa sitä. Oi vittu. Tosi mä kuolin taas. Niin. Joo, vähän perseestä oikeestaan tämä kuolema. Yes, juodaan potioni. It was holy water which removed all your curses. Mutta kun mulla oli herpes, saatana ei sitä hiilannu. Vittu. White shark. Goddamn shark. Hide! Hide! Kiva. Kali. I'm dead. Aha. Te vittuu te tyypit teette se. Everything that you can imagine. Oh my. Okay, that's my. Daisuroru. Om nom nom. Aha. But no one was near it. Tyrtsi, et sä osaa matikkaa... Vittu et osaa. Eiku mitä? Mutta me löysin tällasen, hei come on. Niin, mietin nyt. Mitäkään se on?
Harmi vaan, että koska minä osaan matikkaa, sit siltikään osaa vielä pelata. Ei. Vittu, Tyrtti, miksi piti vapauttaa se T-Rexi? Niin jos se tappo Fiffen, come on. Joo. Aha. Joo. Se oli hauskaa. Tappaa Fiffen. Eiku hei, mitä? Eiku. Se on se aika siistiä, jos katsojatkin vois murhata. Niin. Niin. Me murhaisin ton tuolla. Näettekö sen? Toki. Joo. Jees. Mä kuulin ton äänitehoisten sudelta asti ton Resurrectin. Nice. Resurrection! Sen mitään. En halu ostaa mitään, koska Sode sanoi niin mulle äskettäin. Darn it. Sode sanoi mulle äskettäin, että en halua ostaa mitään. No se hyvä, että se sanoi sulle sille. Joo. On se jännää vaan, että ne sanois tapahtuu. Mm. Rupiis. Sai Sode. Ja kuoli. Ei saatana. God damn. Mikä täällä tappaa? Se vitun T-Rexi. Mä en pyramidiin taas koita voittaa peli. Sode, ei Sode vaan Fiffe, mikä tulikaan yrittää sytyttää sen, mikä tulikaan kotiinsa, mikä tulikaan tulee, koska sen naaman edessä on tommonen oranssi valo. I'm on fire, baby. Yrittää polttaa oman kämpän. Ehkä. Nyt niitä tuli äänitehosteita ja savuefektejä tuonne. Okei. Mä kuolin, mutta mä sain muumion pokepalloon, että ihan ok. Muumiketto dase. Joo. Taas kuulin Resurrect äänen, josta ihan en mä tiedä mistä. Young Turtle. Sode, mitä sinä teet? Taas joku, vitun T-Rexi! Vitun Tyrtsi, kun mä vauhti sen saatua. Ja luulin, että se oli mun kaveri. Aa. I thought we were friends. How to train a T-Rex. How to train this motherfucker. Tekstiä paljon. Dumbledore. Dirty Sock. Se kuulostaa, että tää on jostain vitun Tony Hawk Pro Skaterista tää biisi. Oi vittu. Oikeesti. Schrödinger's box. Ai niin, hitto, mä en oo käyttänyt sitä, enkä mä oon käyttänyt tätä toistakaan esiin, että oi vittu, hyvä minä. Mä oon niinku sählännyt vaan. Jees, jos mä toisin henkiin, niin sitten vois. Sisään ja ulos. Hengitys menee silleen. No niin, mä teen... Eestä ja takkaa, eestä ja takkaa. Sode sinä. Okei. Okay. Juu. Okei, okay, let's go. Yes, mä sain tortsi. Okei. Okay. Ketä kiinnostaa? siellä on karhu. Siellä on karhun perse. Siellä on karhun perse. Toki sitä. Sitä ennen mä... Ei, tuolla se. Ei tänne. Tyrtsiä muumiolla. Ei saa! Ja nyt mä nappaan sen karhun tähän pokepalloon. Noin. Miksi sä heitit Tyrtsiä muumiolla? Nyt mä heitän Tyrtsiä karhulla. Ohups. Älä säikytä mua. taas cool out of nowhere. Miepä taida mennä pyramiidiin. Okei. Okay. Good luck. Ostaa sieltä Hemoven kurses. Ja taas Sode haluaa lisää holivateria. Se on kättävää. Niin hyvä. Osti pyramiidista Hemoven kurssesin. Ei siinä mennyt kirkkoon. Et se huomannut. En. No sanoin, että menin pyramiidiin. Se on kauppa, eikö se tiedä? Pyramiidin kirkkokauppaan. Kyllä. Vittu, kun on pääsi
Moi Tyrtsi. Mitä tästä tää tuntuu? En mä tiiä. Ei. Sode on ainakin innoissa. Joo, et Sode on mikä tolikaan hyvin huolissa nimi juste. Tyrtsi onneksi pääsi karkuun. Niin, onneksi minä ei. Onneks. Don't look at the TV. Jaha. Jaha. Vai niin? Juu, elikäs. Mitäpäs ostan tässä weedia? Klikki. Vois käyttää sen kristallomekka. Okei, nyt mä heitän taas jotain pois mun inventorista ja katon, saisinko mä jotain. En mä vissi saanut mitään. Aha! Okei. No sit. Ei. Mikä meno? Aijaa, mulla ei pysty antaa sille sitä pokepalloa. Mitä? Rip. Nyt jos mä leventää sen kuin karhun perseen, niin... Mitä launch? Her, niinku naispuolisen hänen Acme-piano. Hei, Sole, mä en tiennyt, että sä oot tyttö. Joo, se... Mä katson noita pitkiä hiuksia ihan selvästi. Okei, no niin. Eikö sä en tiedä, että mä oon tyttö? Oi herra, jesus! Oh my goodness! Time machine, yes! Kontinoe. God damn it! Cavemans! Fucking minikers. Jes, pääsin henkiin jo jota. Oh my. Akakapuutta hyökkää. Jes, pakepallo. Hieno. Roolo kuolematte. Hei, mä oon kuollut. Ei saa. Se mä käyttäen tota. Ihan se on. Yes. Faktis. Mikä vittu mä kuoli? Ei kun Tyrtsi kuoli. Ne. Joo, mitä kuoli ne siis? Hei, come on. Ihmisiä ei lepäs. Come on! Business. Ei. No. Nei. That's not good. Nee, kyllä toi. Se on mun vuoro. Joo. Okei, okay, nice. Aha! Sode tuu takas. Sode kumma. Mitä? Kumma. En. Kum now! Come back! No. Jos mennä hakee Aitsin. No, joo. No, yes. Se kaupastakin. Taas sä metallisoit Revivan Analysokin kautta. Joo. Kyllä. Aika seista. Ei, mä en halua käyttää tätä. You want to enter. Okei. Okay. Yeah. Of course. Say cooldownia. Okay. That's nice. Mä tajan ottaa tommosen biisin. Tossa noin. Toi, just toi. Ei tämä hitsi, lipsahti. Trust me. Tuu takas set. Fucking. Satana neekeri. Oikeesti siis musta ihoinen. Sä heitit karhun mua kohta. Vai sit kaka. Niin, Tyrtsi, oot sä aika kusipää. En mä... Niin. Tyrtsi, come on. Niin, nyt Sode, let's talk to Ben. Sode, kyllä, Sode. Ei Tyrtsi, Sode. Joo, heikko. Niin.
Niin, Sode, sun ultimate plan. Näin sinne käy, kun on yliväsymys. Ah, darn it, darkness. Että... Et saa väsynyt. Ja aivan haukottelun virvetin väle. Ei, se oli minä. Minä haukottelin. Joo. Sode tyrtsi. Enä nyt rupee pairaamaan siinä. Oh shit. No huhu. Sillä on päärynä kädessä? Miksi sillä on päärynä kädessä? Ei se oo penis. Ai okei, no niin. Vihreä penis. Mikä tulee tosta sivusta lantiolta niinku, joo. Kahvia. Joo. Yes. Joo. Jes! Mä saatan kuolla tänne. Häh, lol. Kuole. Jaha, okei. Okay. Aku. Lol. Mä kuulin boing äänen. Jota boingaa valta. Uurejähys. That's intense. You can't kill me. I'm invincibility power. Niin. Mammutteja, ono. Voi ei, tyrtsi. Oh my. Voi ei. Magic shop, en osta mitään. Siis minä en osta mitään. Siis Sode sanoi minulle. Okei, niin, joo. Kyllä. Voi hitsi tyrtsi, sinä skippaat vuoron. Joo, niin hän taisi tehdäkin. Siis minä. Joo. Niin minä tein, eikun tyrtsi teki siis. Eikun siis Sode sanoi minulle, että niin hän taisi tehdä. Ah, okei. Kyllä. Joo. Sode saa timantteja paljon. Kaikki saa timantti. Hän on okei. Okay. Sode is dead. Rip. Jop. Häh? Okay. Ei, kun Mi on kuollut. Sode on vielä hengissä. Roar! Karhu. Me vittuu. Fuck, mä en saanu sit napattua. Ja se... Au! Ai! Kauhe rapi. Holy. Vits. Vitun akakapuutta, saatana. Ukukko paahto. Kyllä. AIDS. AIDS. Niin. Zip-zap. Beautiful shirts. Tätä noitten holuvattereitten ostaminen. Maistuu paskalle. Joo. Tässä vaiheessa mun life insurance meni pois, mä enhän sano. Mä en kai sit kuolin 2 kertaa tai jotain. Sitä tapahtuu aina. Joo. Joka vitunkin. Nalle menee nyt nukkumaan, luki televisiossa. Ei. Tää vittua Nalle. Nalle, get your shit together. It's no time to sleep. Oh fuck, kaikki on yhdessä läjässä niinku täällä. Ja mä oon kuollut edelleen. Hän sit vittu. Oit Sode. Oh, okei, okay. Sode taas kuolla. Mhm, aivan paskaa. Joo.
5, en pelaisi enää uudestaan. Joo, näin lähellä kun vielä pääsit tota maalipistettä ja yhtä kiva kuolet. Pitun tyksi. Joo, mä oon vähän tällänen. Darn it! Vaan pires. Teleportation powers. Kuinka lähellä se pitää olla tota finish kyltti, että pääsee? Pitää olla 200. Me ollaan nyt... Minä olen 191. Tyrtsi on 191. Ja Sode on 136. Eikö 186 siis, joo. 30, mistä se kolmas repäsi? Mä tiedän, mä vilkasin nopeasti. Jos pistää ton kursori, niin se kertoo kivasti. Niin, siitäkin näkee. Nappuläkko. Eikä kerro. Mä menin sinne jo. Niin, mutta myös tosiaan tuolla hiton stattiruudussa, mikä tuo onkaan. Eikä. Mä voin vaihtaa biisinkin, vaikka mä voitin jo. Cool. Siis mä voin mennä vielä ninjoilemaankin. Se voitit. Jee. Yeah. Hetkonen, mitä? Anteeksi, mitä? Vittu. Aika jees. Kusipää teleportti. Eli Zone, niin, tän mukaan Tyrtsi sit voitti, eli Zone voitti, jumalauta. Hei, ihan vaan niinku tämmönen pikkuinen salaisuus. Tyrtsi ei ollut, niinku, Zone ei ollutkaan toi Mother, se oli minä. Oh, snap. Mä nyt tässä lukee, että don't look at the TV, simply owned. Jotenkin sopivaa kyllä sikäli, että jumalauta. Tämän takia säästin teleportteja, kyhkö. No se meni ihan hienosti. 5-5 peli. Joo, Tyrtsi, mitä sun mikille kävi, ei kuulu. Tyrtsi dead. Tyrtsi died. No, ei. Se vaan meni vähän huonosti.